Ja kun karhu tuli kotiin, he viettivät viihtyisän illan, söivät kalaa perunoiden kera ja joivat lähdevettä. Ja maukkaan aterian jälkeen he innostuivat musisoimaan. Karhu vingutti soppakauhaviulua ja tiikeri näppäili luudan varsi bassoa. Kun maamyyrä kuuli kauniin soitannon, hän tuli oitis vieraisille ja tanssi pöydällä keppinsä kanssa hurmioituneen hämärävalssin. Tämä on elämän ihanin päivä. Pikku tiikeri huusi iloissaan, eikä se ollut valetta. Yöllä pikku tiikeri herätti pikku karhun. Nalle, hei! Ennen kuin ehdit nukahtaa, haluan vain sanoa, että huomenna sinä voit odottaa postia, niin että sinullakin on hauskaa. Kukin vuorollaan, hyvää yötä taas. Seuraavana päivänä pikku tiikeri otti mukaansa sienikorin, pikkupullollisen sinistä mustetta ja kirjepaperia ja lähti metsään. Nyt pikku tiikeri kirjoitti kirjeen pikkukarhulle. Rakas Nalle, ystäväni, kirjoitan sinulle nyt, jotta ilostuisit. Pistä. Toivottavasti tapaamme pian. Illalla syömme voissa paistettuja sieniä. Huomaankin, että niitä kasvaa tuossa vieressä. Rakkain terveisin, hyvä ystäväsi. Tiikeri, ai niin, odota minua. Niin kului päivä toisensa jälkeen. Välillä pikku karhu kirjoitti kirjeen pikku tiikerille. Välillä taas päinvastoin. Ja nopsa jänis toimi postinkantajana. Eräänä yönä pikku tiikeri herätti taas pikku karhun. Kuule, mehän voisimme kirjoittaa kirjeen hanhitädille, jotta hänkin tulisi oikein iloiseksi. Seuraavana päivänä he kirjoittivat kirjeen hanhitädille. Sydämellisiä terveisiä ja kaikkea hyvää ja mitä kuuluu. Sitten hanhi kirjoitti serkulleen Siilille ja Siili pienelle pitkänenäiselle miehelle. Ja koska ihan kaikki halusivat nyt kirjoittaa kirjeitä, nopsa jänis ei pystynyt enää hoitamaan postinkantoa yksin, vaan pestasi metsän muutkin jänikset töihin. Olkaa nopeita ja vaiteliaita. Kirjeitä ei saa lukea, ettekä kerro kenellekään mitä niissä lukee. Onko selvä? Selvä on. Selvä on. Ja asia oli sillä selvä. Sitten joka puuhun ripustettiin postilaatikko, ettei jänisten tarvitsisi enää noutaa kirjeitä kaikkien kotoa ja laatikot maalattiin keltaisiksi. Ja pieni pitkänenäinen mies laati kirjeen sinipöksyiselle leijonalle ja leijona kirjoitti norsulle. Norsu halusi lähettää kirjeen vaimolleen Afrikkaan. Afrikka? Enhän minä Afrikkaan voi juosta. Tämä on lentopostia. Kirjekyyhky vieköön sen.
Pian kaikki halusivat kirjoittaa lentopostikirjeitä ja ennen pitkää kirjekyyhkyn piti lentää säännöllisesti ja raskaan lastin kanssa merelle. Mutta kerran pikku tiikeri sanoi. Aina kun sinä olet olohuoneessa, minulla on keittiössä niin yksinäistä, Nalle. Silloin he toivat huoneiden väliin puutarhaletkun puhelimeksi. Kuuluuko? Halo? Halo, kuuluuko? Kuka siellä? Täällä puhuu herra Karhu. Tänne kuuluu hyvin. Mehän voisimme vetää puhelinlinja joen yli niin, ettei tarvitse aina kirjoittaa kirjeitä. Ja niin he tekivätkin. Jokeen laskettiin vedenalainen kaapeli. Jos meillä olisi samanlainen puhelin maan alla, me voisimme soittaa hanhitädille metsän toiselle laidalle. Maamyyrät kaivoivat maanalaisen kaapelipuheliverkoston. Tästä tuonne ja tuolta sinne ristiin rastiin. Halo, hanhitäti. Täällä puhuu pikku... Kuuluuko sinne, hanhitäti? Niin, pikku tiikeri täällä. Tiikerin häntineen. Veljenpoikasi. Ja karhun kanssa, huusi pikku karhu. Sano, tiikeri, että minäkin olen täällä. Nyt jokainen metsän ja jokivarren asukas saattoi kirjoittaa kirjeitä kaikille tai puhua vaikkapa kaukopuheluita ystäviensä kanssa. Eikö ollutkin hienoa? Voi karhu, eikö elämä olekin kamalan ihanaa? On se, sanoi karhu. Kamalaa ja ihanaa. Ja siinä he olivat totisesti oikeassa.